No niin, Nessu ja Ola tässä, moro. Me tulee kohta video, missä pääsette vähän kulissien taakse katsomaan meidän kuntoutusta. Tervetuloa mukaan. No niin, katsotaan löydettäisikö me sitä Olavia täältä kanssa. Olavi. Mitä helvettiä? Pois saatana. Mitä sä teet? Työrauha. Nepu, mikä on homman nimi? Tässä vähän aktivoidaan olkapäitä ja tällaista. Valmiina laittaa isot painot tankoihin ja ruvetaan nostaa rautaa. Mites kun sulla on tommonen paketti jalassa, niin teetkö sä yhtään jalkapunttia? No itse asiassa joo, että nyt ollaan ruvettu harrinkaa tekemään, että mä teen tällä ehjällä jalalla prässiä muutama sarja, sit silmät kiinni ja mä teen mielikuvitusharjoitteena ton jalan, mikä on paketissa. Ja aika hyvältä näyttää vielä, että ei ole lihaksia hävinnyt toisesta jalasta yhtään, että hyvällä tiellä ollaan. Miltä tuntuu? Hapokasta. Vaikka mennäänkin pienillä painoilla. No niin, se olisi sitten aamureenit meidän osalta paketissa tässä. Ja ihan hirveästi ei penkkimaksimeet viitti laittaa siihen nauhalle, ettei kellekään tule paha mieli. Jätetään ne vielä salaisuudeksi. Vähän yksinkertaisia, niin Harri joutuu aika tarkkaan selittää nämä kaikki liikkeet, mitä se on meille valinnut tuohon ohjelmaan. Kyllä välillä ystävämme Google auttaa, mutta silti vähän välillä tulee pieniä informaatiokatkoksia, niin on hyvä käydä lävitse. Mutta se on helppo just niin kuin eilenkin, vai mitä Olavi, että vähän oli, että mitäs meidän pitäisi tehdä, niin sitten sai onneksi nopeasti Harri yhteyden ja oltiinkin taas kartalla. On aina soiton päässä Harri. Tai tekstari, tai Instagrami, tai Snapchat. Meillä on tämmönen nykyaikainen koutsi, että sitä voi ottaa. Välillä voisi laittaa snappia, että näinkö tää tehdään, ja Harri snappaa takas sit, että miten meni. Pitää sopeutua. Käyttää eri kanavia. Kyllä. Kevyen näkö. No joo, tulee tuoksi näkymään kyllä tossa. En tiedä mikä se on. Kyllä Harri ohjelman puree ja sit aika hyvin. Pysy noin, kuva vähän sun hauiksi. Pysy noin, niin kuva vähän sun hauiksi. Niin on kyllä kaikki syödyt proteiinit meidän näköjään ihan oikeisiin paikkaan. Mä oon löytänyt osoitteen. Epäilen. Ysi kuus, ysi seitsemän, ysi kasi, ysi, tulee 100 täyteen. Se rupeaa taas olemaan toista tuntia töitä takana, että mitä Olavi sun tuohon reeniin kuuluu tänään ja onks kaikki jo tehty? Mummojumppa. Syviä vatsoja ja pakara-aktivointi. Kuntoutusta. Onko se nyt sit loppuverryttelyä vaille valmis? Pyörä hetken, katsotaan vähän telkkari tässä ja sitten lähdetään lounaalle. Kuulin sellaista huua, että Pantsos olisi tortilla buffet vai taittuuko pihviin ja ranskalaisiin? En tiedä, hyvä reeniviikko takana. Voi jopa pihviin kallista, mutta ei se tortilla buffetti ole ollenkaan huono vaihtoehto. Kyllä mä oon pihvin puolella kanssa. Meillä on road game tuo Mikkelissä ja mennään todennäköisesti Komulaisen luo kattoo peliä ja kattoo, että onko se tehnyt meille jotain hyviä leivonnaisia
hyvä reeni jälkeen voi aina vähän ottaa. Kyllä, Komuhan tunnetaan makea ystävänä ja semmoinen pieni jauhopeukalo asuu myös tuossa Komussa, että odotukset on aika korkeilla. Kommulaisia, kun hehkutettiin se herkku, ei mitään se sanoa aikaa, mutta ei siellä, siellä oli dippivihanneksi, että se oli semmoinen floppi, että ei, eihän sitä voi kameralle näyttää, mutta kerrotaan nyt, että se elää oma urheilijaelämää ehkä pienimuotoisessa kuplassa. Joo, ei ollut enää se vanha Komu, johon ollaan totuttu ja nähty tuossa keskustassa kahvilla ties minkälaisten jäätelöannosten kanssa. Että siellä oli ihan uusi mies. Niin, ja mitä se esitti. Ehkä se halusi se, että se saadaan ne dipit ja vihannekset siihen videolle, mutta ei me semmoiseen alennuta. No niin, nyt ollaan päästy siihen pisteeseen, että keltaiset paidat on hylätty ja päästään joukkojen mukaan treenaan ja toivottavasti mahdollisimman nopeasti päästäis pelaamaan. Siitä ei ole ihan varmuutta, että koska se päivä koittaa, toivottavasti mahdollisimman nopeasti. Voi sanoa, että ollaan jo voiton puolella tässä ja mukava päästä takaisin joukkojen mukana jäälle ja täysiä vetää niiden kanssa ja toivottavasti mahdollisimman nopeasti taas pelikentille. Mikä oli raskainta? Ehkä se, kun joutui heräämään vähän aikaisemmin ja tietysti se, kun joutui kattelemaan päivittäin, että muut painaa tuolla jäällä ja peleissä ja itse polkee pyörää ja käy pelkästään punttia vääntämässä. Että pelien kattominen se on pahinta ja en tiedä, jotenkin jännittää eniten, että miten homma hoituu. Intoa täynnä kuin ilmapallo taas kohti reenejä ja tulevia pelejä. Toivottavasti vielä jatkuu kausi pitkälle, että keretään pelaa vielä monta peliä.